Moro vaan, hyvä YouTube tässä meitsi. Hinuri terve ja tervetuloa tämän kertaiseen tilannepäivitysblogiin. Video alkoi tosi tällainen kuin nopeasti ilman mitään feidauksia sun muutakaan, koska niinku taustalla näette, mulla on se rendaus tällä hetkellä menossa ja mä ajattelin vaan sitten ajassa tämän videon YouTubeen, että mä en käsittele tätä millään tapaa, että mä upin tämän suoraan YouTubeen ihan tällaisena ilman mitään käsittelyitä, koska no, tossa mun rendaamisessa menee vielä 2 tuntia 16 minuuttia. Kello on 1:15 yöllä. Ja katsotaan nyt päivämäärä vielä 7.6. eli tällä päivämäärällä, kun tämä video julkaistaan. Ja Eli maanantaina, eli eilen, tai toisaalta tänään, ihan mitä se niitä haluaa ajatella. Oli töitä tänään tiistaina, luojan kiitos! Mulla on vapaa päivä, mikä on tosi jees, ja se on enemmän kuin tarpeeseen, että mulla on tossa lauantaina, kun mä upin tänne YouTubeen ton videon tosta. Kaverilla oli noin polttarit, se oli tuolla keskustassa myymässä noita suolakurkkuja ja sun muuta, ja oltiin siinä sitten sillä porukalla, mentiin vielä tonne Virroille, siellä oli mökki, Tampereelta siinä on joku 1.5 tuntia, ja oltiin siellä lauantai-päivä sitten ja ryyviskeltiin ja oltiin ja eilen sitten tai no toissapäivänä sunnuntaina sitten mä olin vaan himassa, mä tosiaan olin joskus kahden aikaa vasta kotona sitten päivällä, tosin kotiuduin sieltä ja olin ihan rättiväisenä, otin 2 tunnin päikkärit ja söin hyvin ja niinku sen ulkomuodossa niin näkee, että olen syönyt hyvin ja ja mä vaan hengasin. Mulla ei niin huono olo, että mä en vaan kykenyt tekemään mitään. Mä olin siis ihan niin kuin maahan hakattu, kun ollaan ja voi, että sitä se tekee, kun nauttii suuren määrän alkoholia. Ja ei siinä. Sitten tää työpäivä maanantai, niin en mä oikeastaan tehnyt mitään. Mä just tossa mulla taustalla rendaa Tomb Raideria lisää tässä koko ajan, että näkee sitten että on mä koittanut edes vähän yrittää teille saada videota aikaiseksi. Tässä mä nyt koitan kans tehdä niinku lisää videota tonne YouTuben puolelle, kun ei näitä videoita nyt ihan hirveesti ole tullut, niin nyt tulee vähän niinku tällaista videoa ja sitten tulee Tomb Raider-pelailua ja ehkä mahdollistetaan muitakin pelailuja ja näin tuossa Slimiäkin lauantaina ja miehen kanssa oli puhetta, että josko päästäis pian mahdollisesti pelailemaan kooppina jotain kivaa settiä, kuten vaikka esimerkiksi tässä CS:ää sitten tukkasoi jotain hienosti. Mutta ei takerrota siihen. Ja mä haluaisin vaan pääsääntöisesti. Vittu, toi kuulosti tyhmältä. No ihan sama. Mä haluaisin niinku päällisin puolin sanoa teille taas sen, että olen pahoillani, että video ei ole tullut. Mulla on tässä nyt monta rautaa taas tulessa ihan oikeesti. Mulla on Tomb Raiderin video, toinen Tomb Raiderin video, tämä video, sitten mulla on striimi, striimeistä olevia videoita, mun pitäisi käydä mun striimimatskut läpi, tehdä niistä koosteita. Mun pitäisi tehdä tuon mun kaverin polttareista nyt toi video, minkä mä kuvasin siellä ja semmoista, että tässä on oikeasti aika paljon tekemistä. Plus mulla on tällä viikolla vielä yksi brokkis työn alla, joten siitä vähän sitten lähemmin videota, mutta en puhu siitä vielä siis mitään, mutta kumminkin, että varmaan siinä torstaina perjantaina tulee sitten video pihalle. What? Mä oon tässä niinku 3 minuuttia nyt jauhannut säkkiä tässä teillä ja tuntuu, että mä olisin puhunut jo ikuisuuden. Tuntuu, että mä olisin käynyt läpi tämän mun koko aiheen jo ja asiat, mitä mun teillä pitikään sanoa, mutta pääpohjaisesti se on vaan tämä, että anteeksi, että ei ole tullut videota ja mä tässä nyt, mulla on monta rautaa tulessa samaan aikaan, mua jotenkin ahdistaa ihan hirveästi ajatus niin kuin se, että mulla on tässä niin paljon tehtävää, tekemistä ja täytyy töissä käydä välissä ja kumminkin on tää oma elämä elettävänä ja kaikkea muuta, että voi vaan kerkeä, että siis mulla vaan jotenkin tuntuu, että mulla ei ole aikaa. Ei vaan ole aikaa, että tää on niin hektistä koko ajan kumminkin tää niin kuin touhu, mitä tässä niin kuin tekee ja niin päin pois, että plus pitäisi sitten vielä itsekin striimata jossakin välissä, mutta mä veikkaan, että striimaaminen nyt jää hetkeksi, koska ei ole tällä hetkellä mitään striimipeliä, mitä mä voisin pelata mitään uutta, eikä noita vanhaa peliä jaksaisi hakata olleskaan sun muuta. Overwatch kiinnostaisi kyllä kovasti, mutta
nyt mulla on niinkun, no, mulla on rahaa menossa nyt vähän kaikkien muihinkin niinkun setteihin tässä näin, että tota esimerkiksi pistin ton uuden näytönohjaimen Asuksen Strixi GTX 1080 tilaukseen tota, ja mä odotan sitä innolla. Se on niinkun, se on parasta mitä rahalla saa, ja mä odotan sitä nyt kun kuuta nousevaa tähän meidän. Tässä saattaa mennä useita viikkoja ennen kuin mä saan sen. Mä veikkaan, että jonotuslista on pitkä. Siellä on monta ihmistä ennen mua tilannut sen ja tota niin päin pois, että sitä odotellessa ja mietin, että sitten kun se uusi näytönohjaaja tulee, niin pitäisikö sitä tehdä jonkin sortin videota tai muuta vastaavaa. En tiedä ollenkaan, että mitä sitä tekisi ja niin päin pois. Mutta joo, taas kysymys kuuluu myös kans teille, että mitä te olette tehnyt, mitä te olette tulossa tekemään. Suurimmalla osalla on siellä todennäköisesti kesäloma jo alkanut, alkoi tuossa lauantaina vissiinkin ja sellaista. Mulla nyt tässä oikeastaan on mitään muuta, että kun Tomb Raider pyörii taustalla, blokki on tässä näin käsittelyssä tulilla. Ja uutta prokkista tulee, mun pitäisi tehdä se striimikooste, mun pitäisi kuvata se polttari, siis editoida se polttarisetti ja tota mulla on ihan hirveästi kaikki, mulla on hirveä kiire, mun pitäisi vielä pelata ja striimatakin jossain vaiheessa, niin ei, mulla vaan ei nyt aika riitä vaan kaikkeen, että toi vaatis monen päivän työskentelyn, että mä saisin noin kaikki asiat hoidettua, mutta ei siinä sen kummempaa. Jos teillä on ideoita tai muuta vastaavaa tämän kanavan suhteen, mitä haluaisitte nähdä lisää maasti enemmän, muuta. Ja tiedän, te haluatte nähdä Slimistä, minun ja Slimin touhuja videoissa. Se on tiedossa ollut jo pitkään. Sitä ei tarvitse erikseen kommentoida. Että joo, ja enkä tiedä missä X on. Ja en tiedä milloin teemme Päneen kanssa videoita. Mutta joo, ei siinä sen kummosempaa. Lyödään tää video tähän näin purkkiin ja kertokaa tosiaan, mitä haluatte nähdä tältä kanavalta lisää ja kaikkea muuta. Jos on jotain uusia ideoita, niin kertokaa ihmeessä ja kertokaa mulle, että mitä teille kuuluu. Te kaikki olette superihkudaa, ihania. Ei muuta kuin peace out ja moi moi!